Nyt kävi sitten niin, että tämä laatuvehje menee myyntiin hetken mielijohteesta 3,5 tonnin hintaan. 100 hevosvoimaa nelimukisella hyvin vääntävällä moottorilla. Täydellinen valinta tulevan kesän rientoja silmällä pitäen. Nimittäin tämmönen Honda CP600F Hornetti. Tämä prätkä on ollut meikäläisen daamilla ensipyöränä pari vuoden ajan. Ja niin kuin monissa mainosrepeissa sanotaan, niin pitkin hampainhan on tästä pyörästä luopumassa. Tämä ei tule yksinkertaisesti niin paljon pyörän kanssa ajettua, että tätä olisi järkevä pitää. Pyörä on siis ihan ehjä. Hieman speksejä pyörästä. Pyörä on 2006 vuoden mallia ja sillä on ajettu noin 66 000 kilometriä. Ulkona on jonkun verran freesattu ja siihen on asennettu myös tämmöinen pörinäputki. Lisäksi vähän kustomoitua penkkejä ja muuta pientä yksityiskohtaa löytyy silmäruokana. Pari tuhatta kilometriä sitten huollon yhteydessä vaihdettu rattaat ja ketjut. Pintaa on renkaissa vielä reilusti ja huoltokirjakin löytyy tähän pyörään. Ei tosiaan mitään vikoja, paitsi että oikean puolen peili puuttuu. Toki vähän pientä käytön jälkeä löytyy, mutta koittakaapa löytää tämän verran ajettu pyörä, missä ei olisi mitään. Jos olet primadonna ja haluat täysin virheettömän peli itsellesi, niin siinä tapauksessa sun täytyy ostaa itsellesi multipla. Vaikka tätä kyseistä autoa mä en vielä malta myydä, vaikka joku löysi enemmänkin rahaa pöytään. Mutta tämän prätkä saa nyt sopuhintaan ja aika fiksu valinta esimerkiksi ensimmäiseksi pyöräksi, jos iso A-kortti löytyy taskusta. Laita meikäläiselle privaviestiä, jos prätkäkuume nosti rumaa päätään.